Moikka. Ataria on pyydetty moneen otteeseen, joten tehdään Ataria. Tulin ostaneeksi tosiaan sen Atari 7800 sen Game Driven, ja samaan aikaan oli tullut myös tätä Jaguar Game Drivea saatavilla tonne Dragon Boxiin. Ja otin sitten senkin sieltä. Maksoihan tuo, mutta ajattelin, että voin investoida, koska nämä on aika kivoja noissa peluutuksissa nämä Game Drivet, kun ne tarvitsee niitä karttia vaihdella ja putsailla. Ja myös tässä videon teossa. Mutta näissä on semmoinen juttu näissä Jaguarin homebrew-jutuissa, että mielellään myyvät ne fyysisinä julkaisuina. Ilmeisesti on aika iso ongelma se, että jos myy sitä rommia, niin sitten se joku yleensä Kiinasta ostaa sen rommin kerran ja tekee siitä sitten fyysisiä kappaleita ja myy niitä. Mutta nyt tässä Game Driveissa on tämmöinen suojaus, että nämä pelit on mahdollista lukita siihen. Joten toivottavasti jatkossa tulisi tällaisia lisää sitten, mitä voisi ostaa Game Driveille. Mulla ei nyt ole tässä vielä niitä ostettuna. Ajattelin, tutustutaan näillä ilmaisversioilla. Mutta tuossa on pari ihan uuttakin peliä, joita ei ole vielä olemassa, siis semmoisina ladattavina, myytävinä kappaleina, mutta kiinnostaa itseäkin, että pitäisiköhän semmoisista sitten oikein maksaakin. Tässä on nyt tämmöinen firma kuin Reboot, joka on näitä tehnyt. Heillä on useita julkaisuja ja sieltä poimin jotain tuoreempaa. Silloin kun Jaguar CD:tä on aikanaan pelattu, sitten varmaan tämän 8 vuotta tai jotain tosi pitkä aika, niin silloin oli myös heiltä tuo Downfall ja Kobayashi Maru. Ne oli Jaguar CD:tä, ne oli niin kuin pysty CD:lle polttamaan niitä homebrewta. Mutta nyt ei ole sitä CD:tä, ja itse asiassa mulla ei edes enää ole sitä Jaguar CD:tä sen takia, että se on siellä pelimuseon seinällä. Mä ajattelin, että en mä sitä nyt niin paljon tarvii. Mutta sairaus on edennyt niin pitkälle, että toivottavasti sitä miettii, että pitäisikö ostaa toinen semmonen, että olisi sitten kuitenkin. Mutta toiseksi on nyt saanut pidättäydyttyä. Nämä kartit riittää. Nyt tämä Game Drive on tosi kiva. Mutta without further ado, Dragon Keep olisi tämä. Ja taas nyt kerran noi peliäänet saattaa olla vähän pienellä, mutta on kokenut, että se on ehkä parempi kuin se, että ne on liian isolla. Joten olkoot nyt sitten pienellä. Mä tarkistan vielä, että mulla on varmistettu toi monitorointi täysillä. On se joo. Se biisi on tommonen. Mikä se on Dragon Keepin idea? Okei, mä oon täällä. Joo, ei näin. Ei mun pitäisi varmaan päästä niinku tonne toiseen reunaan sitten. Noniin. Joo, pitää keräillä nämä. Back. Outs, herkästi kuoleen. Tää on niinku tää koko peli. Tää on siis ilmainen peli, ei mitään myytävää. Ehkä se nyt olisikin vähän silleen, en mä tiedä, Tall Order kauheasti pyytää rahaa tämmöisestä, mikä nyt lähinnä kuitenkin käy niin kuin ohjelmointiharjoituksesta. Eli ideana on siis kulkea linnasta toiseen ja yksi kokeillaan vielä. Ihan koukuttava peli, ei siinä mitään tuolla yksinkertainen, mutta ihan koukuttava peli. Se on vähän ärsyttävä, kun toi tykittäjä pysäköi tuonne toiseen reunaan. Sitten se ei taho. Noin. Toi tuntuu olevan aika helppo ylittää toi alempi. No joo.
tämmönen tää eka peli. En aio valittaa ilmaisesta hinnasta. Mutta siirrytään seuraavaan. Sitten uutta putkeen. Äskeinen oli 1 megan rommi ja tämä on 2 megan rommi. Rocketeer Rebounds. Ja niin kuin näkyy, niin tämä on erittäin tuore. 2024. Eli eihän tämä mikään retrovideosarja olekaan. Okei, pitää siis olla osumatta noihin. Joo, tosta vaihtaa puolta. Niin, joo, hui, ei mitään -5. Tulee mieleen toi 6 nepan Pounder. Ja olisi muillekin koneille, mutta mikä taustakuvio ottaahan oikein silmiin. Ei mitään -5, se varmasti vähentää aikaa, jos niihin osuu. Vähän vaikea vielä päättää, että mihin niin keskittyä tässä. Mutta varmaan pitää nyt keskittyä vaan olemaan olematta huono. Tuosta vaihtaa toiselle puolelle. Noin. Tämäkin on ilmainen peli. Niin. Pitää saada sana bonus noista, joka saa 5 sekuntia lisää aikaa, which was nice. Tuossa saa 50. Toi onkin hankala toi, mutta saa jatkaa tästä. Vaikea, kun ei halus osua tuohon -5. Joo, not past. Yllättävän koukuttava muuten nyt tämä peli. Niin, bonu. Noista pystyy keräämään suoraan. Eli en huomannut ensin noita kirjaimia noissa arkuissa. Nyt puuttuu enää S ja tuolla se onkin se S. Okei. Sitten saatiin jotakin. Ehkä elämä tai... Eli pitää, sen lisäksi pitää avata se arkku ja sitten vielä saada se kiinni. Ja toi pitää nyt niinku toi B-kolikko tuolta napata. Karua, se heitti mut tonne. Tykkään tästä pelistä, mutta en voi välttää tunnetta siitä, että tää pyörisi vaikka jollain Amigalla tai Super Nintendolla tai jollakin. Että sen ei tarvitsisi olla 64-bittinen multimedia-systeemi, do the math. Että varmaan veikkaan tämän kehityksen olleen vahvasti 68KV-toista. Mutta pelattavuus on kohillaan. Tämä on oikeasti hauska. Ja tämä on vähemmän raivostuttava kuin se 6-nepan Bounder. Musiikkikin ihan hyvä.
tää kannattaa käydä Reboot Gamesit lataamassa, jos omistaa tämmösen flashcardin Jaguarille. Ja sitten Superfly DX. Tää onkin nyt vanhempi peli, niin kuin näkyy, 2010. Ja tässä pitäisi olla tämmönen Flappy Bird-tyyppinen pelattavuus. Eli joo, just näin. Eli mitään muuta tätä tehdä kuin painaa yhtä nappia. Ja ennen Flappy Birdia, niin tietenkin Helicopter Game ja mitä ikinä. Se helikopteripeli oli kyllä kovasti. Tuli pelattua yllättävän paljon. Ja vielä jotain unlockkejakin täällä on. Aika miedosti vaikeutuu, että sanoo hän ja törmää kattoon, mutta se ei ollut vaikeus. Mistä tää sanoo? Distance. No niin. Pickups. Save game. Okei, sieltä olisi tullut niinku tallennuskin vielä. Ja sitten tässä on niinku total määrä. Se koukuttaa niinku pelaamaan useamman pelin. Selvästikään tää ei ole täysin random. Tuntuu, että toi eka tulee aina tolleen. Tuo on tässä joku random elementti. Nyt mä annan noiden tekstien tulla, koska ne menee pois sitten heti, jos painaa. Katsotaan, mitä kaikkea täältä tulee. Joo. Ei oo pick-uppeja. Webcode. Joo. Okei. Okay. Mä en oo ihan varma, toimiks toi sivusto enää. Atarikin on jo muuttanut muotoaan sen jälkeen monta kertaa. Yksi vielä. Ihan hauska, että ympätty tämmöseen suht simppeliin juttuun. Tämmönen verkkopisteen laskujuttu. On se satunnainen, koska tulihan ihan erilaiset tossa. No niin, mä valitettavasti jäin koukkuun. Pelaan yhden vielä. Joo, ei siinä. Sattumalta tuli vaan samanlaisia alkuja. Ajattelin, että se laittaa ton ekan aina tolleen, mutta ei se. Oikein hyvin tehty yhden napin peli. Musiikki voisi ehkä olla parempikin, mutta lähinnä toi lead-instrumentti on vähän ja melodia on vähän puutteellinen. Mutta edelleen en valita ilmaisesta hankintahinnasta. Sitten tässä onkin, mulla on kaksi demoa peleistä, katsotaan lähteekö ne toimimaan vai pitäisi ruveta päivittämään tämän Game Drivein firmwareja. Kun ne on tosiaan, ne on silleen suojattuja demot. Meillähän on Patreon tällä rebootilla, jossa tulee julkaisuita ja sitten sen lisäksi niitä tosiaan myydään ja tuolta Atari Agein kaupasta, niin sieltä Atarille yleensä ja Jaguarille erityisesti, niin löytyy vaikka mitä. Esimerkiksi semmoinen Jeff Minter Classics, missä on Lamatronista ja
Cardinalsista, niin se on jännä sikäli, että ne on käännetty Atari ST:ltä Jaguarille. Ja niitä pelejä on aika paljonkin, ja harkitsin vähän aikaa, että siinähän tietysti olisi videon aihetta tavallaan, mutta tuntuu myös älyttömältä pelata Atari ST:n pelejä Jaguarilla emuloituna. En sano siltä, että eikö tässä videosarjassa olisi tehty älyttömiä asioita, mutta kumminkin yritän minimoida emulaation. Niin, mutta tämä on asia, että jos omistat tällaisen flashkartin, niin sitten voit pelata myös ST:n pelejä. Niissä on se hyvä puoli, että ne on tietysti kontrollit sovitettu yksinkertaisimmiksi, eikä tarvitse kikkailla. Nyt aika hyvä flow muuten tässä, koska kymppitonni rikki. Ai ettien, että. Mut pakko taas sanoa, että eihän tämä, niin kuin sanoivat itsekin siellä tuotesivulla, niin tämä ei revittele tätä Jaguaria mitenkään hirveästi, että tämä on vaan tämmönen rasterigrafiikkapeli. Mutta se oli ihan hyvä rasterigrafiikkapeli. Ei mitään. Me lähdetään eteenpäin. Nyt sitten jännitetään, että onnistuuko sen niiden demojen avaaminen tälle. Ja tosiaan nämä on kaikki saman pajan tekeleitä. Last Strike. Ja tämä on vuodelta 2020. Mitä se tehdään, en tiedä. See. Fast. Mä panin väärin, mä muistin, että on eri järjestyksessä. Noniin. Okei, tää ei ollut oikeesti este. Tohon ei saa nyt sitten osua. Okei, C:stä on tommonen. Ja tuolta on... Ei kun A:sta oli toi, ja sit C:stä pudottaa näitä, ja joo, niinku scramblea vähän, ja... Tässä on äänet ihan superhiljaisella. Tää on mielenkiintoinen trendi, koska... Yleensä tosiaan aina ongelma on se, että äänet on tosi kovalla. Ja nyt mulla on huomattavasti vähemmän miinusta tuolla mikserissä kuin yleensä. Pakko pistää vähän kovemmalle. Ihan vaan, että kuulee tämän musiikin. Eka kerta, kun näin kuvertyn tässä. Sen saa vaihdettua. No niin, sitä minäkin. Tämä on tärkeää. Nyt kuuluu sentään jotain. Okei, tässä on oikein tämmönen... Nyt sentään kuuluu noita jotain ääniä. Sitten pitää ennen seuraavaa videoa muistaa, että ruveta pienemmälle tai rip-korvat, rip-tasot. Ja tässä on just tää, mitä kun moni on sanonut noista äänistä, että nyt oli liian kovalla tai nyt oli liian hiljaisella, niin tää on oikeesti niin kun
todella tuskallista, koska se menee niin herkästi pieleen kerta kaikkiaan. Tota ei pysty ottaa tuota tyyppiä, mä voisin uskoa. Niin, sitten sen toteaa siinä vaiheessa, kun sitä leikkaa on sen koittanut. Mä vähän koitan aina niin kuin, jo pikkusen kompressoida ja näin, mutta sitten jos sitä ei ole sitä dynamiikkaa siellä, niin se ei auta mitään. Että pitäisi niin kuin tallentaa eriksensä ja sitten taas se synkka menee aika helposti pieleen sitten kans. Tämähän on ihan jees. Eipä tämä nyt mikään Gate of Thunder ole, mutta ihan asiallinen. Myös tämä reboot oli myös tehnyt niin kuin, jotain patcheja noihin muihin, että esimerkiksi checkered flagi, joku steering patch, ja se rupesi vähän kiinnostamaan. Ja joo, hyvä. Koska sen pelin yksi suurimpia ongelmia on nimenomaan se ohjaus. On siinä muitakin ongelmia, mutta se etenkin, niin sitä voisi joskus kokeilla. Sitten oli myös Tempest 2 tonniseen Infinite Super Zappers, mikä on tietysti jo enemmän muistut siittausta kuin patchi. Mutta tää on ihan kohtuullinen peli. En tiedä paljonko, maksaisinko jotain 70 tämän niin kuin karttiversiosta, mutta on tietysti helppo sanoa, että parempi kuin suurin osa Jaguarin alkuperäisestä pelikirjastosta, koska se ei ole mitenkään kauhean vahva se Jaguarin alkuperäinen pelikirjasto. Mutta hienoa, että tehdään tälläkin tasolla kammetta. Se viimeinen peli on kanssa ihan uusi. Katsotaan, saadaanko sen demo toimimaan. Gravitic Mines. Okei. Okay. Nykyään Atari Age tosiaan Atarin omistuksessakin ihan. Veikkaan, että jonkinlainen luolenteli on luvassa. Okei. Eli ei ole edes uusin peli, mitä tässä käsiteltiin. Planet Alpha, okei. Jep, tämä on luolalentelyä. Että tuohon välille ei saa tulla liian lujaa tai hyvä ei heilu. Ne on vielä suoraan tullut tuohon maahan tai
tulee lämää. Aika vaikee. Pakko sanoa, että Jaguar olisi kyllä hyötynyt niin kuin analogisesta ohjaimesta. Tällä D-padillä ei ole mikään ilo tehdä just... Just tällaista ei ole ilo tehdä D-padillä. Ja onhan olemassa jonkinnäköinen häkki, millä tota noin, niin pystyy pelaamaan esimerkiksi Tempestiä. Ai! Missä se toinen on? Pääsikö tänne veteen jotenkin? Ei. Veteen ei pääse. Mutta sitten on joku toinenkin dude. Lähtee käsistä. Tuntuu, että tämä on pelkkä energian täyttö. Mutta mitä nyt niin tapahtuu sitten? Paitsi se, että mä kuolen. Mission failed. Äläpä muuta sano. Vähän me koittaa tästä. Se ampuu. Selvä. Saa varmaan vain energian täyteen, mutta... Tai siis... Siitä olisi mahdollista saada. Noihinkin voi törmätä. Hyvä tietää. No. Tää tarvis jotenkin... Tää tarvis jotenkin niinku... Vähemmän ankarat kontrollit. Tää on tosi keikku tää alus. Ei! Turhautuneen vain noin liian pitkään. Tää fysiikka toimii siis ihan hyvin. Mä tykkään tästä. Tää on mukava, mutta tää... Alus pitää olla niinku täsmälleen oikeassa asennossa. Vähän... Jee. Vähän nyherrystä ja mä en välttämättä siitä niin. Mites? Tonne ei voi lentää, tää on nyt ihan vaan kokeilu. No toi on otettu. Näkyy semmonen joku semmonen vihreä. Tuo. Tuolla kulmassa. Mutta täällä on varmaan noita tyyppejäkin ja mä en ole löytänyt niitä yhtään vielä. Nyt mä tuhoudun tohon, jos mä lähden yrittämään sitä edes, että en. Kiinnostaa mitä tapahtuu, jos mä pääsisin tonne vihreään johonkin. Mä en pääse sinne. Jotain niin kuin pientä hinnoitteluongelmaa tässä kyllä on, koska mun mielestä tämäkin oli suht kallis niin kuin ostaa
moduulina. Ja mä ymmärrän sen, että se on kallis, juu, mutta se, että tota, sitten olisi kyllä kiva, jos näistä olisi, koska tämä selvästi on jotenkin niin kuin lukittavissa tähän näin, niin mä voisin maksaa tästä kyllä muutamia euroja, niin kuin mä oon aina on löytänyt jotain kivaa, vaikka 6 Nepalet tai Amigalle, niin on maksanut siitä ihan mielelläni, vaikka se olisi sellainen yksinkertainenkin peli, ihan kannatusmielessä, mutta se, että kymppejä, useita kymppejä kuitenkin jostain tämän tasoisesta, niin ei välttämättä lähtisi. Mutta tota, One Medical Board. Haluaisin kyllä ymmärtää sen, että miten tota noin, niin näitä pitäisi jo. Ja miten sitten tullaan niin kentästä pois? Ehkä täällä olisi joku ohjeet siihen. Hyvä. Ja toi tyyppi. Tosin täytyy sanoa kyllä, että hänen eliniän odotteensa on huomattavasti korkeampi tuolla planeetan pinnalla kuin mun kyydissäni. Että jos niin kuin minua pelastettaisiin jostain, niin se olisi aika synkät tunnelmat siellä, missä ikinä olenkin. Että tämä herättäisi minkäännäköistä luottamusta, kun tämmöinen kesäharjoittelija lentäjä tulee tämmöisellä aluksella ja sitten muutaman kerran räjähtää ja sitten siitä tulee aina vaan uusi. Mut joo. Ei! Väärä nappi. Mitä tää option tekee? Pause tekee pause. Option ei tee mitään. Se oli, mä sanoisin, että mä tykkäsin eniten siitä pompintapelistä, se oli oikeesti hyvä. Ja sehän toi uusinkin tietysti. Ymmärrettävästi se oli paras, mutta ei tässä nyt tuu mitään. Mutta nyt Ataria pyydettiin, Ataria saitte. Nämä on symppiksiä ja mä tietysti todella paljon, vaikka mä nyt kritisoin tässä, todella paljon symppaan sitä, että jaksetaan tehdä ja niin kuin koneelle, jota harrastetaan ja tota, kaikki on tasavertaisia, ei ole enää sillä, mitä mieltä mä olin Atarista 30 vuotta sitten ja Jaguarista, niin ei ole mitään merkitystä siihen. Ja siis minähän ostin kavereitteni kanssa tosiaan. Me importattiin Jaguar silloin heti sen julkaisun jälkeen, oli USA-versio siitä. Joten tota, olen kokenut sen, se oli vaan itselle todella kova pettymys silloin, millaisia pelit oli. Niin silloin se jäi moneksi aikaa, mutta tota, ehdottomasti peukutan tätä, että jaksetaan tehdä. Ja tämäkään ei ole huono peli, tämä nyt ehkä ei ole mun suosikkipeli, mutta se... Se pompintapeli oli hauska, siihen jäi oikein koukkuun, myös se Superfly-juttu oli mukava. Tämmösiä, käykää katsomassa Reboot Gamesin sivustolta, mitä kaikkea muuta siellä on. Me pelataan ensi viikolla taas jotakin muuta. Siihen asti, moi!